Hienosti. Tuli taitava. Täällä. Tehdäänkö se nyt sut siihen sen? Sun pitää pyydä tuolle toisen sut. Oiko? Sinne menee hyvin, joo, tosi hyvä. Ja hyvä se sanoo. Hyvä. Eikä pysty tulee oikein. Okei. Hyvä, niin. Hienosti, tosi hyvinkin kiossa. Hitaasti syötä vielä noin. Tanssi kuva sitten. Tanssi vaan, mene vaan. Mene vaan tanssi. Tanssi. Vau, kun hieno. Noin. Sä mennä. Joo, mene vaan. Vau, tosi hienosti. Hyvä. Mene vaan vaatteen. Mene vaan sinne. Pistä vaan etutuksut sinne vaatteen. Pistä. Hyvin, noin on hieno. Aika pätevä koira. Mun pikku jumppatyttö.